Morjesta. Tässä ollaan kokoonnuttu paikalle vähän se miettimään alue-SM-kisoja. Ja ääni kuvan takaa on Siivosen Makkealueen päävalmentaja. Sitten meillä on tässä kaksi muutakin lounaisen alueen valmentaja. Meillä on Jukka ja Anna paikalla. Ja vähän ajatuksia tässä lyhyesti, että mitä ne alue-SM-kisat oikein meille merkkaa niin kuin lounaiselle alueelle. Ja vähän kun tässä pohdittiin etukäteen tätä asiaa, niin ei se nyt kuin alueelle ole semmoinen juttu, vaan niin kuin itselle esimerkiksi mulle päävalmentaja, niin se on aika huikea hieno asia, että pääsee kerran vuodessa katsoa seuratyön tasoa Suomessa. Ja siellä niin kuin lounaisen alueen seurojen työ mittaa itäisen, etelän, pohjoisen toisten alueiden seurojen työtä vastaan. Että nähdä se, että kuinka hienoa työtä seurat on yhden vuoden aikana tehnyt, miten se näkyy junnuissa, ja siellä 120 junnua, tyttöä, poikaa, niin näyttää sitä seuratyön tasomista. Ja se on musta se hieno juttu, että meillä on tällainen kisa olemassa, missä tämä näkee nimenomaan ei pelkästään yhden seuran osalta, vaan seurojen koko tason ja siellä sitten näiden parhaat edustajat. Tällainen niin kuin näyteikkuna seurassa tapahtuvasta työstä, niin se antaa mulle kiksiä sinne kisoja varten aina ja tällaisia. Mutta mites Anna, mitäs ajatuksia sulle tulee? No mä ajattelen, että se on taas itse yksittäisille pelaajille ihan mieletön kokemus päästä pelaamaan oman ikäistensä kanssa ja Suomen huippupelaajien kanssa ja nähdä, mitä työtä, hyvää työtä he on tehnyt vuoden aikana tai kahden vuoden aikana. Ja aina tulee uusia pelaajia. Me ainakin täällä lounaisella alueella, niin joka vuosi tulee uusia tähtiä syttyy. Ja saat ihan Makke oikeassa, että seuroissa on tehty jälleen kerran valtavan hyvää työtä. Meillä on ollut hyvät, oikein mielenkiintoinen teholeiri ja valintaleiri takana ja on ollut vaikea valita 26 tyttöä joukkueeseen. Eli se on se seurojen työn näyteikkuna ja sitten se on myöskin henkilökohtaisten pelaajien ja yksittäisten pelaajien tämmöinen vuoden kohokohta. Mitäs Jukka sulle tulee mieleen? No tietysti samat mitä tekin puhuitte jo, mutta jos nyt ottaa tietysti vähän eri näkökulmaa vielä, niin mun mielestä on se sitten aluekisat, Power Cup, SM-finaaliturnaus. Niin aina mukava nähdä muita valmentajia ja yleensäkin pitäisi olla paljon enemmän tekemisissä verkostoitua, kun on, yleensä on ongelmat on samoja. Seuratyössä niin kuin sijainnista riippumatta hyvät asiat on hyviä asioita, että voisi vaihtaa niitä kokemuksia. Siellä on aika tiivis aikataulu, mutta aina siellä ehtii pelien välillä muutaman sanan heittää tuttujen valmentajien kanssa ja aina joku tuttukin ilmestyy kuvioihin. Semmoista joka vuosi verkostoitumista. Verkostoitumista, vertaista toimintaa tukee, hienoja niin, sanoja. Mutta tämmöisillä ajatuksilla meillä täällä lounasilla valmistaudutaan tämän vuoden B ja C alue-SM-kisoihin. Ja toivottavasti nähdään siellä mahdollisimman monen katsojankin kerran. Se on huikea näytön paikka. Tulkaa aistimaan tunnelmaa. Se on moro.